Touhulan alue Iisalmen keskustan eteläpuolella on tuttu kaikille ohi ajaville, mutta harva arvaakaan, kuinka vanha asuinalue se on. Vanhimmat talot ovat näitä rakennettu jo 100 vuotta sitten. Iisalmen kauppala oli saanut kaupunkioikeudet vuonna 1891. Kaupunki oli siihen saakka rakennettu Paloisvirran pohjoispuolelle, mutta pikkukaupungin alue oli ahdas ja tila loppui pian. Kauppalan aikana ei ollut vielä olemassa tonttijakoja. Jo 1876 Alfred Wilhelm Sjöström valmisteli kaavasuunnitelman kauppalalle. Suuripiirteisessä suunnitelmassa oli 2 osaa. 1861 rakennettuun kaupunkiin ja sen laajentamiseen, ja toisena osana oli kokonaan uudelleen suunniteltu kaupungin osa Paloisvirran eteläpuolelle, Paloistilan maalle, Poroveden ja Paloisjärven välillä. Sitä ei kuitenkaan sellaisena koskaan toteutettu. Asukkaiden lisääntyessä tila kaupungissa oli tiukassa ja kaupunki joutui tekemään maakauppoja kirkkoherran virkatalon kanssa hankkimalla maata Paloisvirran eteläpuolelta. V.O. Lille piirsi Iisalmen kaupungille kartan vuonna 1912. Siinä oli Paloisvirran pohjoispuolen lisäksi kaavoitettu myös virran eteläpuoli. Asutus ei kuitenkaan sinne vielä levinnyt, vaan kaupunki vuokrasi siitä pelto-, niitty- ja laidun maata kaupunkilaisten karjalle. 1920-luvulla kaupunki vuokrasi työväelle pieniä asuntotontteja kaupungin eteläpuolella sijaitsevalta metsäiseltä, rämeiseltä ja kallioiselta hylkyalueelta. Myöhemmin alue sai nimekseen Kihmula, joka oli kaupungin ensimmäinen omakotialue. Se sijaitsi hieman kauempana kaupungista. Kihmulan jälkeen rakentaminen alkoi kiinnostaa myös lähempänä kaupunkia. Kihmulan alueen jälkeen seuraavat talot nousivat jo 1930-luvulla niin kutsuttuun Leimun mutkaan Kuopion ja Oulun välisen maantien varteen. 1,5-kerroksisia taloja rakentui 50. Yhdessä alueen alkuperäisessä talossa asustaa Eeva Korhonen. Kyseessä on hänen syntymäkotinsa, jossa asutetaan jo 3. polvea. Minä olen 56 vuonna syntynyt, en tähän, mutta kun äiti tai mummu ja ukki ostivat 37 vuonna tämän talon. Hyrkäs vielä rakennutti tämä ja hirmu tarkka rakennuttaja ollut, kun äiti aina haastoi, että se helikun lattialle ja jos se lähti vierimään, niin ei kun puraatti kuule uusiksi. No mummulla on ainakin se leipomo tuossa, missä nyt on tuo verstas. Se teki siellä kalakukkoja ja leipää ja kaikkea. Munkkia, paistoja, ohvelia ja nekkuja, niin. Minäkin näitä hoisin, kun nämä oli pikkusia aina niin ihan vaanussa aina hyssyttiin ja sillä niin sitten minä sain mummulta palakas nekkuja ja sitten Mutta kyllä täällä on hirmu hyvät naapurit. On. Ja aina on ollut sopuusata. Yhden kerran on ollut, että pikkusen ollut riittoa, niin mä muistan, kun Lukkarisen Martti kävi sanomassa, että kummallekin, että tässä kylässä ei ole 60 vuoteen tapellut kukka, ettekä tappele työkkään. Martti oli sille varmaan 60. Jaa. Sille, että aatetaan toinen toista. Niin, sitä ollaan melkein yhtä perhettä. Niin. Ainakin niin kuin tämäkin kavuvarsi. Niin. Tuolla on paljon uusia asukkaita toisella kavulla. Niin eihän minäkään tunne nimeltään sitten oikeastaan. Ulkona. Mutta sen, että tervehditään aina ja koiria on tullut mukavasti tänne. Ja nyt on pikkulapsiakin. Niin on. Alue pysyi sellaisenaan pitkään. 1940-luvulla Lillen kaavan katsottiin olevan vanhentunut ja asemakaavamuutoksen laatijaksi valittiin Otto Iivari Meurman. Asemakaavamuutos valmistui vuonna 1943.
Pääosa tonteista varattiin 2-asuntoisille omakotitaloille. Sotien jälkeen rakentaminen lisääntyi toden teolla ja alue alkoi täyttyä Ivalon kadulta kohti Pääkatua. Jo rakennetut alueet säilyivät ennallaan. Kaavoituksen jälkeen Touhulaan tuli 48 tonttia, yleensä 2 perheen asuintaloja. Tontit olivat niin väljiä, että niille pystyi rakentamaan erillisen talousrakennuksen. Alueen tontit olivat selvästi suurempia kuin eteläisen Pohjolankadun toisella puolella Rohmulassa. Yksi selitys lienee se, että omilla pihoilla pidettiin kasvimaata ja marjapensaita. Joku viljeli perunoita, toinen porkkanoita. Touhulan kaavoittamista kiirehti paikallisen maanlunastuslautakunnan osoittama tonttien tarve. Jo sodan loppuvaiheessa oli alueelta luovutettu tontit 2 niin sanottua asevelitaloa varten. 44 meillä on tuo niin asevelitalo, kun isä katosi sodassa silloin 40. Minun ristiässä kävi silloin helmikuussa 39 viimeksi. Ja 2 viikkoa ennen sodan loppua niin sitten katosi. Eikä sen komi ole kuultu liikkua. Niin sitten rupesivat ihmiset äitille sanomaan, että etkö sinä rupea hommamaan sitä asevelitaloa. No äitihän sitten aloitti sitä ja niinhän myös saatiin. Me asuttiin aikaisemmin tuossa Kihmolassa. Siinä oli isän rakentama ensimmäinen talo Kihmolassa. Sittenhän meillä oli silloin elokuussa, kun meillä oli sitten se lahjoitus. Ja siellä oli niitä sitten kaupungin immeisiä, niitä immeisiä ja sitten Kihmolasta, kun oli niin paljon niitä auttajia, niin ne oli sitten kans isolla joukolla täällä. Ja myöhemmin sitten kihmolalaisten kanssa niin tuosta radan varrelta, niin siinä oli sammalmättä hirveästi, niin sieltä kerättiin niitä sammalia, että sitten ne telikihtivät semmoinen. Tämä vanha puoli on se, mutta sitten me rakennettiin tätä uutta myöhemmässä vaiheessa. Siinä on sitten yksi semmoinen talo tuossa, niin kuin Oksasen talon kohdalla tuossa maantien varressa. Ja se on leskisiä ja niitä kututtiin leemuksi. Ja olisiko se siitä Leemun mutka. Niin varmaan. Muistatko? En minä muista niin varmaan. Ja kun minä olen monesti sanonut, että minä en jaksa enää tuossa olla, että jos minä kerrostaloon saisin, löytäisin jonkun paikan. Saattaisi kuolema tulla äkkiä, niin, ei jos tekemistä. Siellä tekisit. Niin. Mutta kun sitä on tottuna tuohon, niin, ja minusta tuntuu, että pihalla on jotenkin semmoinen niin mukava olla ja saat hengittää laitosta. Niin. Suurin osa Touhulan alueen taloista on kuitenkin rakennettu vasta 1950-luvulla. Silloin alue sai nimensä. Tarinan mukaan vilkkaimman rakentamisen aikaan talon rakentajat ja koko alue oli koko ajan touhua täynnä ja alue saikin nimensä touhukkailta asukkailta. Korhonen tuntee ja muistaa naapurustonsa hyvin. Samaan aikaan rakennettuja taloja ovat myös tien varressa näkyvät Tenhusen, Oksasen, Vepsäläisen ja Kettusen talot. Touhulan alueen jälkeen rakentaminen laajentui tien toiselle puolelle Rohmulaan. Tontteja oli radan ja maantie molemmin puolin niin, että Paloisvirran eteläpuolen toisen kaupungin osan tonttimäärä oli noin 500. Meurman kiinnitti huomiota paloturvallisuuteen ja terveellisyyteen. Periaatteena oli puutarhakaupunki ihanne. Jokaiseen asuntoon kuului puutarhapalsta. Taloustilat tuli nyt rakentaa kellariin, jolloin erillistä piharakennusta ei tarvittu. Alueesta tuli sotien jälkeiselle ajalle tyypillinen 1,5-kerroksinen lautarakenteisten omakotitalojen alue. 1950-luvulla asutus levittäytyi rautatien itäpuolelle Kyntäjäntien ja Kylväjän polun varrelle. Alueella asui erityisesti rautatieläisperheitä. Alueen alkuperäiset piirteet ovat säilyneet hyvin, vaikka vuosikymmenten aikana asukkaat ovat vaihtuneet. Remonttiahan on tehty aika paljon ja silloin ihan alkuun tehtiin silleen isommin, että tämän niin kuin molempiin kerroksiin sitten jonkunlainen pintaremontti ja keittiö uusiksi.
putkia ja sähköjä siinä samalla ja semmoista niin kuin, vähän niin kuin tekniikan päivitystä. Mutta silleen ollaan niin kuin yritetty olla pilaamatta taloa, että ei ole muovia missään eikä ole moderneja eristeitä, vaan on niin kuin yritetty säilyttää silleen materiaalivalinnat ja rakenteet alkuperäisenä. Et jos on lisää eristeitä laitettu, niin ne on sitten ihan jopa tästä talosta purettu ja puruja siirretty vaan puretusta seinästä vintille ja sitten myös niinku tuommoista niinku selluvillaa. Ja on tehty ihan myös perinnerakentamista, pinkopahviseinää uutta ja sanomalehti tapetointia tonne tapetin alle ja semmosia niinku perinteisiä muutamaa kohtaa. Ehkä aloitettiin enemmän sillä linjalla, mutta sitten kun yläkertaa tehtiin, niin sitten oli jo vähän modernimpiakin ratkaisuja. On väliovet on alkuperäiset ja näitä vanhoja komeroita on säilytetty ja silleen, että säilyy vähän sitä semmoista henkeä, mikä tavallaan meillähän se on niinku sille meidän ikäisille ihmisille semmoista niinku joko lapsuudenkodin tai mummolan tunnelmaa. Ja lattiat saa vähän narista ja se niinku silleen, että kaiken ei tarvii olla ihan niinku viimeisen päälle modernia. Niin se jotenkin sopii meille. No tää oli varmaan niinku ihan siis Iisalmi oli ennen Iisalmen muuttoa, mulla aivan vieras kaupunki, niin ihan siis semmosia, että kun ajo Pohjolan katua ensimmäistä kertaa, niin katsoi, että no onko tossa kivan näköinen asuinalue, niin kuin silleen sattui silmään. Ja sitten tää niinku sijainti tässä lähellä keskustaa ja lähellä palveluita, että nyt mulla ei itsellä ole ajokorttia, niin sitten se tavallaan se ajatus, että pystyy pyörällä ja kävellä niin kuin sujuvasti käymään töissä ja kaikki keskusta-asioinnit ja lapsille. Silloin ei ollut vielä yksi lapsi, mutta nyt on jo useampi, että sit se ajatus, että on niin kuin lyhyt matka kouluun ja harrastuksiin ja kaikki. Vastapäisen talon rouva kerran kertoi postilaatikolla, että kyllä vasarat, paukku ja lapiot heilu yötä myöten, että oli ihan niin kuin valtava rakennustyömaa tämä koko Rohmule ja lapsia joka paikka täynnä, kun tietysti kaikki oli perheellisiä jo siinä vaiheessa, niin täällä on ollut kova vilske. Se olisi ollut hieno nähdä se. Ihan se nyt vähän erilaista aikaa nyt. Niin kuin rintamamiestalo on niin kuin oma-aikansa huipputuote, kun sehän on huippuarkkitehtien suunnittelema niistä lähtökohdista, mitkä silloin tietysti ollut, että se pitää olla helppo rakentaa ja halvoista materiaaleista, mutta kyllä se ihan niin kuin fiksusti mietitty on, että tämmöisessä talossahan ei ole yhtään hukkaneliöä. Kaikki on käytössä. Joka ikinen vintin lappeen alus ja kaikki on niin kuin käyttökelpoista tilaa. Niin. Vanhassa talossa on itse asiassa asunut aina. Oman niin lapsuuden koti on ollut rintamamiestalo. Ja kyllä me kerrostalossa siinä välillä asuin, mutta Helsingissä asuin vaan niin kuin tosiaan vanhassa puutalossa. Siinä Puuvallilassa ja silleen, että on niin kuin mieltymys ollut tämmöisiä vanhoihin taloja. Niin kuin modernimpi talo voisi olla energiatehokkaampi ja kuluttaa vähemmän lämmitysenergiaa, mutta sitten taas niin kuin, siinä on omat ongelmansa. Ja jos vaikka katsoo, että miten paljon niin kuin 90-luvulla rakennettuja julkisia rakennuksia puretaan, kun ne on ihan pilalla. Ei tämmöistä taloa tarvitse purkaa ikinä, jos on mitään kunnossa, kun tämä ei vaan mene miksikään. Sitä voi aina niin kuin korjata sitten, jos tulee joku vaurio, mutta sisäilma on hyvä ja rakenteet kestää just semmosena kuin ne on, kun niitä on päästä kastumaan. Niin se on jotenkin silleen myös niin kuin ihan hauska ajatus, että on niin kuin Suomessa tuotekehitetty tämmöinen arktiseen ilmastoon sopiva ratkaisu, joka ihan oikeasti toimii. Rintamamiestalojen lisäksi alueelle nousi myös kerrostaloja 1960-luvulla. Kaupunki pyrki lieventämään sotien jälkeen vallinnutta suurta asuntopulaa osallistumalla asuinkerrostalojen rakennuttamiseen. Paloisvirran eteläpuolelle rautatien läheisyyteen nousivat ensimmäiset Iisalmen kaupungin rakennuttamat kerrostalot. Alkuperäisessä Meurmanin kaavassa kaikki kerrostalot Sankarikadulla olivat 2-kerroksisia, mutta suurin osa tonttien rakennusoikeutta muutettiin myöhemmin tehokkaammiksi. 1960-luvulla Rohmulan alueen rakentaminen laajentui itään kohti Paloisjärven rantaa. Yksi edelleen alueella asuva pitkän linjan asukas on liikuntaneuvos Immo Kuutsa,
joka muutti alueelle 1970-luvun alussa. Se oli historiallinen vaihe myöskin sanotaan monessa muodossa. Mä olin aloittanut jo valmentamisen noin. Siitä ensimmäisen kerran tämä on tavallaan yksi semmoinen murroskohta minun elämässä, että mä tänne sitten Rohmulaan siirryin ja sieltä sitten valvoin ensimmäisen yön urheilun takia, kun se oli tuolta Sapporosta lähetys. Ja sitten se johdatteli sillä tavalla, että minä sitten heti kun marraskuussa tultiin tänne ja seuraavan vuoden siinä alkutalvesta, niin sitten 72, niin minusta tuli sitten sanotaan Hiihtoliiton päävalmentaja. Minä esimerkiksi yhtenä vuonna niin minä asuin talviaikana niin kilpailukautena niin Miedon Juhan kanssa hotellihuoneessa niin enemmän kuin oman poikani kotona. Minua niin kuin liikuttaa vieläkin se, kun Sinikka kysyi sulta, että kun mä tulin illalla kotiin, että isä, ootko sinä meille yötä? Sitten yhteen aikaan yritettiin sitä, että olisi Rohmula seura pantu pystyyn ja noin pois, mutta se raukasi, että siinä oli yksi hyvin tormakka nainen, joka sitä ajoi, mutta ei siitä tullut sitten sen kummempaa. Ja sitten tuli joku tämä tormakka nainen, niin esitti, että pitää nimi muuttaa kokonaan toiseksi, että tämä ei antaa huonon kuvan tästä näin hienosta asuntoalueesta. Seurahuoneelle tuli semmoinen suurin piirtein ehkä 6-70 ihmistä. Ja sanoi, että he kyllä tätä kannattaa, että ilman muuta. Ja nyt otetaan, niin seuraavan kerran kokoonnutaan, niin minä pyydän Suomen omakotiliitosta henkilön, joka tuntee tämän lainsäädännön ja kaiken tämmöisen näin meille, niin perustetaan oma yhdistys. Ja sillä tavalla niin se 28, kohan niitä tuli, jotka heti kirjoittautui siihen jäseniksi noin. Ja sitten ruvettiin kilpailuttamaan tätä sähköä. Ja se oli semmoinen syke. Ja sitten vielä meillä oli paljon onnea, kun se rupesi pelaamaan tämä homma. Ja se jäsenmäärä oli jossain 400. Kun sitten tuli semmoinen juttu, että tämä oli oikein tuommoinen vaikea, Norjastakin loppu vesi, oli kuiva kesä ja sitten voimalla oli noin, niin sähkön hinta hyppäsi hirveän korkealle. Kerta kaikkiaan niin se melkein kaksinkertaisuus se hinta. Ja parhaat, niin kuin minäkin, kun mulla oli täysin sähkölämmitteinen tuo homma, niin 400 euroa niin voitin vuoden aikana sähkön kalleuden suhteen siihen, kun mulla oli jo sopimus siitä, että paljonko minä ostan sähkön. Ja siinä sitten kansa rupesi, että toiset kun katsoi, että paljonko heille menee sähkössä, noin ne tuli vapaa, ne oli ilman sitä, että tämä meidän klubi sai niin valtavan hyödyn, niin 400 oli, niin hetkessä se oli 800 jäsentä, 400 jäsentä toi tämä kuivat kesä. Ja silloin ne rupesi tajuamaan, että tämähän onkin hyvä homma. Ai niin, jos oli Touhula saanut nimensä touhukkaista rakentajista ja asukkaista, mistä saikaan Rohmula oman nimensä? Siitä osaa Immo kertoa yhden version. Kukaan ei tiennyt tarkkaan, että mistä se tulee. Mutta sitten minä sitten päättelin siitä sitten, että Rohmula, niin yksi sanoi, että tämä on niin paljon tässä on kaiken näköistä pientä varastamista tapahtunut koko ajan. Täällä on kaikki, sanotaan, niin kun silloin rakentivat, niin ensinnäkin oli kova pula uusista
laudoista ja nauloja, kaikki naulatkin sanotaan periaatteessa rakentajat joutuu ihan vanhoista oikumaan ja tuli niin monenlaista hommaa. Ja sitten kun kuuleman oli pahimmat tapaukset oli ne, että nämä rakentajat niin aina sitten kun työaika päättyi tietyllä tavalla, niin he aina pyörän perään panivat lauan pätkiä ja kaikkia. Asumisen vuosikymmenet ovat muuttaneet asumista ja monet omakotiasujat ovat muuttaneet kerrostaloihinkin. Silti he ovat säilyneet omakotiyhdistyksen jäseninä, esimerkiksi Paloisvirran rantamaisemassa, minne on noussut jo 4 uutta nykyaikaista kerrostaloa. Näissä ei pönttöuunilla lämmitetä, vaan nautitaan nykytekniikasta, upeista maisemista ja palvelujen läheisyydestä. Sitä ruvettiin miettimään, kun meidänkin ikä tuli jo koko ajan ikää tulla, kun mä oon ajatellut, että monet muuttaa jo siinä vähän yli 70-vuotiaana. Se tietysti on jokaisen oma harkinta, että missä kunnossa se ihminen on, pystyykö se enää pitämään yllä sitä paikkaa. Ja me ruvettiin samalla lailla ajattelemaan, että meidän pitää kohta jostain luopua, että ensimmäisenä varmaan olisi pitänyt luopua sitä kasvimaasta ja pitää ne kukat. Se on niin komia se kukkamaa, sillä monta aaria oli niitä kukkiakin siinä eri puolilla taloa sitten. Ja sitten oli luonnonniittyä, pikkusen oli ja muuta. Niin se teki sen muutoksen, ja kun tähän ruvettiin rakentamaan toista taloa, me lähdettiin sitten tekemään varausta. Ja tämä kun valmistui, niin tänne tosiaan kannettiin pikkuhiljalle ominvoinnin tavaroita. Niin kuin näkyy, niin ei nämä mitään uusia, että tuommoista 50 vuotta vanhaakin on, että välissä on joku uudempi alle vuoden. Mutta hyvin näihin kanssa pärjää, että ei se riitele yhtään meikäläistä. Autolla pääsee sitten ja jalan pääsee lähikauppoihin, ne on lähellä. Autolla pääsee vähän kauemmaksi. Ja tietysti sitten tässä on se, että ei ole näitä ulkotöitä, kun täällä kaikki huoltoyhtiö melkein tekee nuo kaikki, että pieniä talkoita on sitten vaan, että mitä tehdään itse. Ja samoin talvi on semmoinen, että kun on tuossa noita avopaikkoja, niin siihenhän lunta kertyy autojen väliin, että ne pitäisi niin kuin talkoilla aina saada pois sieltä, että sitten kone työntelee ne määrättyyn paikkaan kassaan ihminen. Mutta tämä on kyllä niin äänetön, että joskus tosiaan toivoisi, että kuulisi joskus naapurin ääni niitä, mutta ei niitä paljon kuulu, että jos ei kantapäällä hirveästi astu sitten. Että äänieritys on hyvä ja täällä on sitten hirveän hyvä, kun täällä on tuo automatiikka, kun se asettaa tuon lämmön paikalle, niin se pitää sen siinä kesässä talvessa. Tuo viilennyshomma kun on tuossa, niin se rupeaa sitten jäähtämään samaan määrään, minkä se on säädetty, että se on hyvä kyllä. Siitä kun lapset lähti pesästä poikkeen, niin me haluttiin pois mekin sitä Makkaralahdesta ja kyllä se Kiuruveen tie, missä me asuttiin, niin se on meillä niin kuin elämämme paras asuinpaikka sitten, missä me on asuttu. Ja kyllä tähän tottuu, vaikka en ole kuin pari vuotta tässä asun, niin kyllä kerrostaloon tottuu uudelleen. Silloin nuorenahan mä asuin Helsingissä kerrostalossa ja totuin siihen hummailemaan. No ei tässä mitään, mutta meillä on hirveän hyvä henki tässä taloyhtiössä. Kaikki on ystävällisiä toisilleen ja tässä on enempi niin kuin semmoista vanhempaa porukkaa asuu ja juuri eläkkeelle jääneet ja jopa työssä käyviäkin totta kai tässä on semmoisiakin henkilöitä, mutta lapsia tässä ei taida paljonkaan olla, mutta joku nuori kumminkin. Että jos haluaa lasten ääniä, niin menee tuohon parvekkeelle, kun tuossa on lasten tarha, niin sieltä kuuluu iloisia lasten ääniä. Siinä missä uudet kerrostalot tarjoavat nykyaikaisuutta ja luksusta, näkyvät asumisen vuosikymmenet Touhulan ja Rohmulan alueilla. Molemmilla alueilla asutaan pientaloissa, joista osa on uudempia, mutta suurin osa vanhempia. 1920-luvulla Moleriuksen niemelle rakennettiin urheilukenttä, mikä nykyisin tunnetaan Sankariniemen stadionina. Sen naapurissa sijaitsee Ylä-Savon ammattiopisto, jonka tiloissa toimii myös Savon ammattiopisto. Aiemmin Paloishovin paikalla toimi myös Iisalmen kauppaoppilaitos.
Touhulassa ja Rohmulassa on oma tunnelmansa ja ne ovat säilyttäneet sen puutarhamaisen ympäristönsä, joka sinne syntyi jo 1950-luvulla. Vielä 2000-luvullakin ne tarjoavat rauhallisen ja tunnelmallisen asuinalueen ja mikä ihmeellisintä, vain noin kilometrin päässä Iisalmen torilta.